Guarda, avevi detto hovant. Mica attacchi, noi tolta io passo capire. Oddio, dai, non mi sta hele. Sto che me ne prendi i poikal. Eli kun jollain oli 61 prenttiä poikalla vaan silleen. Red ring color upgraded the newest weapon, you are the better safe when you play again. Sota 19 levo. En oo pelannut tänään yhtään Fortniteä melkein niin joo. Ja sen takia mulla on niinkin pikku leveli. Joo. Ei oo mitään tosi. Sikku... Joku tuli paikalle. Onkohan mun kavamme. No eipä tietenkään, joku vito on vammanen vaan se tuli paikalle. Kuka tääkin nyt on? Sniper munke, sniper munke. Skarilla. Joo. Jätkää. Ei me voi lännätä. Ei niinku oikeesti. Ei joo. Ei joo, kuka mua pommittaa? Oliko se sinä? Oh, okei. Okay. Oli toi aika surkea kyllä. Ai älä. Miks tää vaan kuiltaa mun luo silleen? Missä se on? No viikko. Sillä sekin on 11 trendi. Jos tulee 12, niin joku tuli. Kaveri sanoi, että pelaa mukaan tänään. Joo, se mitäs sulle, jos on... Jätkä luuli, jätkä luuli, jätkä juuli. Ei ehtää... Ei! Entä se tuuli pinttuu? Kattokaa mun naiden sit, eikö se ookin aika huono? Ei, ei, en mä osaa! Mitä yritän? Oh, melkein! Paskapylly. Oh shit! Joo, täällä on pikku bullet fight joku. Eilen pitää olla, eilen pitää parhaita olla, mut anna ihan tommosen pikku pomppaa. Ei anna se lauta mulle. Mun pitää superin se. Tää nyt on. Oh shit! Osuu! Ai voi jumalauta. Ja aimi on ihan paska. Ei, mulla ei oo mitään vitu aimosista. Mulla on ihan paska aimi. No eikö huono aimi tässä? What? Mitä vittua? What? Mä menin sille 200! What the fuck? Mä menin 101 ja 101. Äijä, onks tää hacker? Tää on hackeri. Mä menin sen 200 ja ikään se kuollu niinku. Onks toi muka... Rei. Come on, oli se nyt osunut. Kattokaa, kattokaa. What?
noob. Noob. Come on. Come on. Tuli niin lähellä. Vaan mun... Ihan huonosti. 3000 XP:tä. Come on. Oli se osunut. Olisin mä voinut osua. Mä en pelaa Fortnitea niin paljon, niin... Kattokaa mun aimii, kattokaa mun aimii. Ai mikä vittu mun aimii on? What? Tämä aimii mun papi jopa ulos. Jos mulla olisi aimussista. Come on, osu! Osu! No vittu, onks se voinu osua? Ei, mä en tee sitä juttua, kun mä menin näin. Ooooooh! Melkein. Yritän saada 105 levu. Täällä videolla. Jätkä! Ei mä en käyttä shockwavea! Miks se meni? Mä tapoin itselleni. Voi itteni tänne. Come on, osu! Krakki ajaa. Kuole! What? Heippa! Heippa jätkä! Voi vittu! Ei jumalauta! Mitäkö tuolla shockwave jo tuolla? Äkkiä läpi inventori! Au! Et voinut tappaa mua nyt ei. Jaaas! Jaaas! Tiputettu! Tiputettu nouskopekon! Mitä helvetti? What? Moi. Tää oot ihan potti. No mä otin vähän alas siitä. No voi jumalauta. Semmoinen on peterkeli. Ei oo käyttää rahaa. Oh. Kuka käyttää tulinemäntä? Ei se on... Se ei ole... Mäkin voisin käyttää vaikka Bad-Seasonin aseita vaan. Bad-Seasonin aseita sitten oppis paremmin. Ei täällä se ottu sitten. Voi jumalauta! Ja meillä on mun laudat tulee takaa. Näin tuolla jossain laudan. Lautapaskainen. Mä tiedän, että jos on lauta, niin mä voin mennä sen. Älä mene sillä autolla, älä pittu mene sillä autolla. Älä juhmaa lauta, niin mene sillä autolla. Jos sä menet sillä autolla, sä oot ihan paska. Joo, oppa voi olla hyvä. What? Sä meni sitä... Vittu, sä meni sitä pikasta kolosta. Tää on teidän mielestä hyvä aimi. Jos joku mielestä on jo hyvä aimi, niin se on shokee. Tää on kyllä nyt ihan paska aimi, kattokaa nyt. Ei mä käytin shok! Mä käytin... Vittu! Käytin pumppua. Tää 4 levu. Ai niin, mä saan muuten uuden levun. Uuden sister levin. Levelin tästä. Come on! Pommita se! Oi.
Ja, moi. Tää on upea tapa vaan lähtee pakoon. Kuka ei voi tappaa sua, ne rakee vaan. Mä oon silleen, what the fuck? Oh! Onks tää clean? Onks se melkein? Jos se ei olis osunut, se olis ollut niin clean. Clean! Olis se joku osunut ehkä. Olis voinut. Jos olis aimbot, olis se osunut. Pitäisikö ottaa aimbot? Pitäisikö laittaa häksy? Katsotaan YouTubessa, mitä saa häksy. Pitäisikö laittaa aimbot? En mä saa siit bännei kuitenkaan. Ei sit voi saada bännei vai mitä? Jätkä, et sä tiedä mikä on aimbotti. Tuo lentokone. Mitä vittua? Ja ei mun pitää tehdä sitä juttua, kun mitä mennä vaan näin ja... Come on, olis mä voinu osua ehkä. Jos olis ollu aimbotti tai aimassisti. Tai no, jonkun potti. Come on, mä yritän noustava. Ei se joku on pakko osuu noissa vai mitä? Katsokaa, tää osuu, tää osuu. Come on! Se oli 1 metri. Nyt sanon tälle, että se oli 1 metri. Koska se oli. Tähdätä hyvin. Oh, mä olin potti vaan, se oli osunut. Mä voin jumalauta, olis tuut pelkua. No mitä helvet? Mitä yks tapahtuu? Se lauta vaan meni jostain läpi. Okei. Clean, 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 clean. Clean up. Jaa, clean up. Jätkä on botti. Ei, se vaan tulee sen. Ei oo! Ei oo! What the fuck? Ei oo, joku vaan tuli ampumaan sinne. Mä näin kun se yks halus tiivata mukaan, mut sit joku vaan tulee ampuun kun joku ihan homo. Se olikin tappoo, mutta kuulin. Ei niinku... Se yks on... Toinen on ihan paski aina, kun se toinen ei vaan tiimannu. Se toinen vaan alkoi ampua vaan sille. Come on, oli se osunut. Oh, oli se osunut, voi jumalauta. Paska peli. No, mikä toi nyt on? Ei tule ottakaa se. Ai sitten, jos te ootte tommosia botteja, poppeja, niin ette muuta. Joo, mitä aivata vaan hyvin. Lopua noin aimii, mä tiiä. No tääl... Ai, ai, mitä nyt tiedetty? Shockwave! Heippa, heippa, ja... Nyt se on silleen mitään tiiä. Ai, otan. Jätkä luuli. No vittu! Nyt ei lauta kiinni näin tunne. Come on. Jokin sille laudalle. Missä se lautakin nyt on? Missä lauta meni? Tää on varmaan mun lauta. Shockwave! Jätkä vaan tuijotti mua. Ja tykkää hämmärästä oot Rikles. Mulla on hyvä aivi sille, kattokaa. Kattokaa. Mulla on oikeesti joku kakkoermoimi. Äijä, jos ei olis... Mä en halua olla tässä, kun nämä muut pelaat sit tulee. Äijä, ette tuu, ette tuu. Kolme, kaksi. Ja, jos tää olis pelissä, niin nyt se olis. 3-2 mopoa. Ai mitä helvetti.
jätkä! Se on paska jätkä! Se on paska pylly. Joo, se menee vaan vähän. Moi, se on jouskari tää uuden videon. Äijä, tää on häkkäri. Jos mä ois ollut skari, mä olisin tappanut. Sit mä olisin tarsinut ällää tälle potille. Ja olisin kattonut vähän. Mutta tää on OP, kattokaa nyt. Kun joku tulee sun päältä, sä voit vaan mennä shockwavein pakoon. 3, 2. Ja jos tässä olisi nämä ammuksia, tää olisi parempi. Tommanne si tuli teitä, vaan me kolme. Sä tiedät, että kato nyt. Ei kiinnosta. 12 rundia, mutta on pakko olla. No mitä helvettiä? Täällä ei oo yhtään mitään kaveria. Ja niinku 3 hootsi. 3 tuntia sitä vittu. Joo, hyvä kun mä lähden tähän. Ei jumalauta. Äijä vaan puilta, ei sun aina tarvit puilta taas. Ja ei puiltämisellä pari oo järkeä oppii. Ei se on väli kuin hyvä saa puiltaa. Koska puiltamisella ei koskaan väriin, ei vaan siero puiltiin. Jätkeä, lopeta se tänne tuleminen. No vittuu, hyvä paska. Kannattiko tulla nyt, kun mä lähden pakoon. Pora jonne. Mä tapan pora jonne. Viis. Jaa. Ei oo kyllä nyt tiedet, et sä voi mua tappaa. Viis. Se on ihan lovi. Jaa, yksi isku. Se on yksi isku skarilla. Hämmeraara. Mutta se oli yksi isku. Mä oon 1 HP. Mitä vittua? Mä oon 1 HP. Miten? Jätkää, lopetaa peli. Äijä, älä tuu sieltä, koko muu. Äijä, lopeta sen jahtaaminen. Ja mä oon 1 HP, lopettakaa. Ei, mitä sitten Dream Snipe? Äijä, mikä sua vaivaa? Oliko pakko? Tuo vammanen. Mä ois ollut skari. Ei. Jos mulla on tää! Jos joku kasvaa. Tää et oo. Otetaan joku. Mitä tää? Noin, nyt se tää. Okei. Jää, hei vyy. Tuu vammani. Jos sinäkin häivit. Äijä. Älä yritä olla pro, kato nyt. Mitä vittua onko? Äijä, oliko se pakko käyttää shockwaveista? Pelkää vaan. Come on, jos ei olisi kuollut. Löysi. Jää. Etkö mä katso vaan sisään? Oliko se siellä? Mitä tässä oli? Oliko se jäätelö? Mä voin ottaa jäätelö. Mitä helvettiä? Mä olisin halunnut jäätelö. Pap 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 pap. No, mulla on revenge. Revenge, bro. Okei, revenge, bro.
Fucking revenge, bro. What the fuck are you doing, bitch? Take this, bro. Ota siitä vaan. Niin kun sä oot pelkuri. Jätkä, mitä? Mikä on? Mitä? Mä menin sen yli 100! Siis mä tapoin sen kyllä. En mä menen tappaa se aina. Pa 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 paskapylly, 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 vitu paskapylly, vitu paskapylly, vitu paskapylly, vitu paskapylly. Pelkuri, velkuri, pelkuri, pikku vauva, pikku vauva, pikku paska. Äijä, sä vaan chillaat! Ja mitä sä ei kuollu? Äijä, se melkein tappu! Tää on hacker, tää on tää hacker. Ei tää nyt mua voittaa. Tää on OP-ase. Tää ase pitäis poistaa oikeesti. Ei se... Mitä? Tää on joku etni. Tää on häkkäri. Lentohäkti, lentohäksit ja lentohäksit ja lentohäksit. En mä vittu pelaa tän lentäjän kappia. Mä pelaan tän vammasen lentäjän kaa. Ei olisko täällä joku tullua? Jos tänne tulis joku, niin olis kivaa. Täysikö meidän vaikka jonkun pelaa? Vaikka tän kaa. No ei. Tää on ihan paski. Jää! Mistä ne? Battle! Squad fill! Hyvä idea, mitä squad fill battle! Paskapylly, paskapylly, paskapylly. Ei jumalauta, mä katsoin YouTubea sillä aikaa. Mä tekee 20 tappu. What the fuck? Mistä bombastik? Kamalanka. Level 4. Kenelläkään näille ei oo level 50. Mä oon level 100 ja mä oon mistä bottein. Voiks tää one-shotata? Mä en oo tiennyt. Mä oon oikein tiennyt. Neuskopee! Katsokaa, mä teen neuskopeen! Tää on häkkäri! Katsokaa nyt, mä pidin sitä jo ihan pituusti. Katsokaa, 275, 210, niin, mitä se ei kuollu, vitu häkkäri. Ja minä näin jo laittaa ne merkkejä. Aijaa. Saa sen parhaan aadon. Paskapylly, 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 paskapylly. Ai saatana! Perse, eikö se aloittaa merkin tonne? Voi jumalauta! Tää piti läntetä tänne. Mitä tää tekee? Jotka vaatti ite melkein damaa. Jotka vaatti ite damaakin. Lumiukot on paskoja mun mielestä. Ei, en mä tykkää niistä. Mut laitetaan niinku nopee moodi. Laitetaan niinku pro mode ja nopee mode. Joku pro mode, siis nooba mode. Koska mä oon jo valmiiksi noob. Paska. Pieriä. Kannattiko mennä? Ei joo.
Natale. Kiitti! Mun lempi sniperista. Ihan vittu vittu äijä. Ed. Ei niinku, mitä sä yrität? Sä vaan yrität kuolla, ota perse. Sä pitäis ehkä... Tiputettu. Mä riputtaa toi yks. No miten ei liian hyvä. Sanoin mä laitan suet kuten vaan. Mä löin liivää kun mä pidän riputtaa. Mä oot klatsa sun kappaliin. Edittäminen ei ole mun tyyli. Mun tyyli on buildaaminen ja fightaaminen. Niinku mä oon huono edittäjä. Mä en osaa tehdä tupla edittiä. Saa mä niinku hitaasti, mutta en niinku hyvin. Varokaa mut! Näis, hyvä. Jos sä kuolette, niin mä tulen vaan. No. Kuole. Et kuole. Tee omassa. Ei, älä liiku. Ei, tää ei enää mun editä taas sitä, kattokaa. On hyvä. Touch me. Ei oo, miks tää rakenne siihen? Ei oo, tää peli huijaa. Mä en rakentanut, mut sit tää vaan... Joo. Tää on botti, tää on oikeesti botti. Niinku mikä toi editti oli, ihan hidas. Ei ollu edes lähelläkään parasta. Mä oisin rakentanut tiilellä. Tää on botti. Vaikka mun, tuu revaan. Tuu revaan, aija! Ja kun sä pääset! Oliks sä pakko? Oliks sä voinut revata? Kato nyt, siellä oli yksi vaan. Ja se oli ihan pohja. Mitä tää nivas haluaa? Eiku, en mä pelaa senkaan. Ja miksi? Ai jesi.
loppissa on joku 500 ihmistä. Mä haluan mennä pelaa 500 paskia sen kanssa. Ei saa tänä mun jalka. Vittu mun jalka. Ei saa. What the fuck this is a little shit. 2D4 handgun game. Let's play the handgun. Koska miksei. On huono formi tässä. En osaa pelata. No niin, no niin. Miks sä oot Riios huono? Ei, ole vielä 44, toi on ihan paska. Oikeesti, oli jo Tesla Gridel, mulla ei oo 104 levu. Tää ei oo ihan potti, tää pelaa Xboxen, mut ihan potti. Ei oo, pitäisikö ottaa 1v1 tän kohdalla sinne. Katsokaa mun 90, katsokaa mun 90. Ei niinku, mikä tääkin nyt on? Tää puu meni vaan eteen. Mä teen 90, ei täällä. Mä kränkkään 90. Mä saan tehdä 90, oh my god, tää on ihan sika hienoa. Mä saan tehdä 90, vittu. Kyllä mäkin osaa, kyllä vittu mäkin osaa. Ää, mihin nää haluu ländetä? Ai saa, kyllä, mitä helppoa. Mä haluu ländetä. Mitä haluatte ländetä? Ottako te tyhjää? Mitä haluu? No vittu. No vittu ok, no se on tommonen vammonen, niin okei, okay, lennetään vaan sit. Jos joku pelaa solve ja squadi, niin se on botti. Oikeasti niinku squadi vaan tappaa sit silleen. Mun nimi on squadi. Sä oot paski aina. Tolläkö tiipiä luna? Häkkäri. Ei oo käyttää pistooli. Ei mua pelota mikään pistooli. Ja, se on tossa. Sikkuna, voi jumalauta. Jumalauta, et sano. Oliko nyt pakko paljastaa? Oikees. Tyyne tietää, että mä oon täällä. Voi jumalauta. Äijä päästä mut sisään. Ja mun pitää nyt mennä katoon. Jaa, tulee! Vittuu, mä olisin revannut sut! Vaikka tää on Neminen saar, ihan sama. Paskaa sen. Varokka, varokka! Hyvä paski aine. Epic shotgun.
On flopperi, let's go. Round on tuolla, okei. Siis vielä tuolla takana päin. Miksi se ihan loppuu? Ei, varo, varo, varo. Tabotti, tabotti. Mä haluun tapon. Ja mä haluun sen tapon, mä haluun sen tapon. Älä! Älä tee sitä! Se on mun tap... Mä olin sen tapaa. Mä olin sen torre. Ei, no alueella vitu homoo. Tää yks kuolee tonne, okei. Tää yks kämppi. Mä ainakin menen alueelle. Koska mä en oo huono. Ai te menette vaan kuolemaan, okei. Tää jätkä kuolee, mikä botti? Pap, ap, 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 ap. Luna vetää tuolla, sit se menee tässä, tästä, tänne ja noin. Okei, okay, voin auttaa. Tarvinnan vähän moiditte. Siis vähän sen, mä oon... Ai jää, pois mun boksista! Tää on ihan botti. Ota vaan junat. Se juna menee tuolta, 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 tuolta ja... Paska, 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 paska. Vittu vaan nyt kuinka pitkä alue tää on. Vittu enää minuutti aikaa, mitä ei kuna pitää? Ah, ihan sama. Yks liivas, what the fuck? Pärrt! Tää juna oli viimeksi jossain tässä kohtaa ja nyt se on vähän tossa. Tyttyly! Brr, tää pelkää. Stormi hittaa vaan ykköstä, mä otan junaa. Nähtävästi joku toinen. Ei saatana. Mikä vittu toi jäänyt? Junas kuitenkin kestää 2 tuntia. Noin 2 tuntia kestää. Ja missä vitussa se juna on? Saatana se on täällä pelaaja, ja voi jumalauta! Voi jumalauta, mä kuolen! Ei jumalauta! Vittu tää sillä paskaa! Voi jumala, tämmönen reckless railway sinne. Sitten vittu, no. Se on täällä pelaaja, menee sinne! No voi jumalauta. Se kuoli! Eijö, miksi se vittu kuoli? Se on ihan botti! Tää pautu on ihan botti, se kuoli! Ah, eijö, oliks pakko vittu kuolla, homo?
No, se on pelaaja syytä vaan, kun tää on niin bottipelaaja. Jos tää olis ollut... Tää olis ollut parempi pelaaja, niin... Ei tuolla fighti, täällä on joku tripla plipla paska perse pitki fighti. Eikä tuolla päin oo fighti. Äkki alueelle, vitu homo, vitu homo, vitu homo! Mene, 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 mene! Ai, eiks mä aita mun palla? Okei. Okay. Mitä se juna on vasta tuolla? Pelaajien luo. Näin niinku, kaikki kenen on mitäliä, ne on ihan häkkäreitä, elikkä tää häkkäri. Jos sulla on mitäliä pelaaja, sä oot häkkäri. Koska sä saat HP:t automaattisesti. Ei, älä nytte! Lopeta vittu! Joo joo, ei, ei, jää. Mä lähen, mä vittu lähen, homo. Ei, mä en jätä sun ruuhutti. Se täällä on pelaajan tulee sun luo, niin kannattaa vittu varoa vähän. Se kuolet se ei oo... Mitä vittu? Tuo on vitusti luutti. Mikä toi? Bandage. Flopper. Apple. Apple. Friends! Oh! Oh! Koko se on ihan vihdyskö. Me just koko... Ehkä luutti. Ei kuole vaan sille piti. Niin se kuole sitte. Oma vika. Täällä vittu luutte ihan tuusti. Ei nyt kuttukaan nyt näitä luutteja oikeesti. Metari snipe oli hyvä. Huomenna päämä on mun läpällä. No vittu, ei herra tietenkään osannu, kun mun aimi on ihan paska. Ei tää, tää vaan on tuolla. Varo!
klipille vaan. Jätkä veti klipille, noin. Oh! Oh! Holy fucking god! Kattokaa mun editti. Tää on mun editti. Onks sun nopeempi? No voi vittu! Onks sä nopeempi kuin mä? Tuolla pitää liian pelaaja, voi voi, nyt se mitä... Vitun kala, haista paskaa! Kuulostat ihan perkeleeltä. Paskapykäleeltä. Pappada bada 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 bada. Poing! Mä löysin hauskan leikin. Kun mä pelaan battleen yksin, niin... Sitten jotkut pelaajat ei jota mitään liianeitä. Niinku kattokaa tää, tätä. Niin mä menin hakee, mä menin hakee ne stormista. Mä otan paljon hiiliä, sen mä saan ne. Mut pitää varoa storm sicknessiin. Mä pääsin, mä tein tän rankkedissa, mä pääsin neloseksi neljällä tapolla, mut se oli mun toisella käyttäjällä, millä on vaan joku bronze 3. Joo. Mut oli, on tää aika hauska leikki, vai mitä? Yks pelaaja meni... Hähä, jätkä heti pelästy! Come on! Oi jumalauta, tää on tullut jotain mitään ääliä. Hyvä kamu, bron. Lähdä tätä heidu. No, oikee sitten, aini tää on squad. Varu! Aivan sitten menee silleen äkkiä, et ei aivan silleen vaan. Ei, ei jumalauta, mikä. Tykkiä ehkä ainakin pelaa. Katsotaan, tuleeko mun partyy. Aleksin, sä katoo mun liveä, niin voiko sä hyväksy mun pyyntä? Mä tiedän, et sä ehkä katoo. Tiedät, sä katoo mun liveä. Jumalauta, tää on ihan potti. What squadille? Miten sä moi Alex. Alex! Vai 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 vai! Moi Alex. Moi. Katsotko sä mun livee? Mulla on plat 1 myös. Platinum 1. Paparavu shoppu! Parapaju pupaju! Voi kokkaju! Pippurukuu!
Bascobelli. Voin kaikki sommina jouskari täällä uudemmin. Täällä on flyhacks. Ai jää, mä haluan. Jättää, lopetaan tuota näin. Kiva. Tää tiimaa mun kanssa. Kato, tää tiimaa mun kanssa. Ei, kun ei voi kruunu voittoa. Tää pelaa liikaa, jätkä pelaa liikaa. Näytä sun. Mulla oli 2, sulla oli 3. Silloin 4, sen pelaa enemmän. Niin mennään. Hyvä, okay. Kaksi katsojaa. Kohta tulee 3 katsojaa. Mene katsomaan. Jouskari. Vips. Paska. Vips. No kenttä. Joku ei lentänyt. Ja mä ehkä kuolen. Mä en mä tiedä. En kuollekaan, mä sain pistoon. Ai ei kiinnosta sun. Jouskari, mä haluan mennä katsoa mun omaa liveä. Ei kiinnosta se vitun kakkapelaaja. Turhitea! Miksi mä en jaksa päivittää? Mä oon... Mä en kattoo Jouskarin liveä. Ei niin on. En mäkään. En jaksa. Mä katson mun liveä. Mitä täällä? Silti 2 katsojaa. En mäkään. Onks se hacker? Oh shit. En tiedä. Mitä helvettiä? Eikö mä hakenu kortti? Joo. Mä tätä aseen vielä. Tässä mennä seinä. Menkö lähimpää? Mä näytän sit, kun tää riipuu. Mä voin näyttää nyt tämmönen. Ei mä tarvi metallia. Toivottavasti kukaan ei tuu. Ei, ja mitä helvetti mun pulli? Mä en tiedä, en mä osaa. Laitetaan vaan nupskulut. Mennään pois.
Joo. Joo, mennään sillä autolla pois. Oh. Mitä helppoa? Oh, okei, aika hieno. Lähetään pois. Mene vaan eteenpäin. Ei pysytä täällä. Tää pelautuu ihan kak häkkäreitä. Ei, ja miksi täällä ei oo kaks? Kakkapieru. Okei, okei. Hieno, aika hieno. Mulle rekit. Tää hakkereit. Sampo pelaa. Pitäisikö ottaa Sampo? Sambo. Paskapylly. Pierpylly. Sambo. Nomino. Sambo. Pierpylly. Paska. Vahyysin. Sampo, pelataan vaikka huomenna. Mitä helvettiä? Ai et mee. Pitääks mun milloin lopettaa? Mun pitää lopettaa jossain kohtaa. Mä lopetan jossain. Kyllä vähän huono alku, kun ei oo yhtään tappoja. Tää pitäisikö pelata Sampon kanssa? Sampo mikki ei toimi. Onko, pelattaisiko vaikka tämän pelin jälkeen? Pelattaisiko tämän pelin jälkeen Sampon kanssa? Onko, pelaa Sampon kanssa huomenna. Sampo on laittanut mulle Iino. Sampo laittanut mulle Iino vai ei? Pitäisikö vaan pelata? Sampo spammaa mulle Iino vai ei?